Samoin edelle työ on leikkiä. Koska talvisin harrastamme vetokoiraajelua, tarvitsevat koirani paljon energiaa. Siksi ruokin niitä Pedigree Pal koiran ruoalla. Siinä ovat kaikki tärkeät vitamiinit, mineraalit ja energia. Turkin ja lihasten kunnosta tietää, että koirani saavat täysipainoista ravintoa. Olen kokeillut myös muita koiranruokia, mutta huippukunnon saavuttamiseksi suosittelen Pedigree Palia. Pedigree Pal. Eläinlääkäriemme kanssa kehitetty, johtavien kasvattajien suosittelema. Huomio! Jyrki lautailee Ouluun lauantaina 22. helmikuuta. Jyrki Snow Job by Columbus Quarterpipe-kilpailu arktisten viikkojen tapahtuma-alueella kello 19. Luvassa jopa 7 metriä korkeita hyppyjä, musiikkia, kunnon bileet sekä tietysti sinä! Sponsored by... Loistava uusi Pandora-albumi Changes sisältää hitin A Little Bit. Hae omasi lähimmästä levyliikkeestä. Tässä, ota Vix Blue, se auttaa. Ottakaa varas kiinni! Vix Blue, erittäin voimakkaita, erittäin raikkaita. Oh, by the way, we haven't been properly introduced, Melina. My name is Bond. James Bond.